ja hajotti näin. Nyt on ottanut mulle, mä sain, mä voin ottaa tabletin, että jos tehdään, siellä on toinen läppäri, tehdään, että tabletti on itsellään, mitä mä leipin. Mä voin ottaa sen, kun ne käy nostamatta mulle sen tabletin. Mähän olin ottanut sen mun kannettavan yhden tabletin. Se on vanha. Eikö se ole mikä sä vähän halvalla? Niin oli. Mikä maksaa joku 5 euroa? Ei, se maksaa. Niin just. Eikö se ole joku puhelin ja kannettava? No. Mitä hyvä Aleksi, auki vaan, hyvä! Hei, kaveri just pääs töihin. Tai missä on? Työsuuteen. Tossa. Päällä. Joo. Pää ylös vaan Aleksi! 2-0 johat! Aleksi, ota rauhassa vaan, ei mitään hätää! Rauhassa vaan, Aleksi! Nappa vai? Päälle vaan! Lupaa sieltä läpi! Hyvä! Nyt pidät no niin. Pisteet! Paina vähän olkapäällä! Käännä pää, Aleksi, leualle painetta. Noin. Anna olkapäällä vähän painetta lisää. Saa sen kunnolla selälleen. Johat 5-0. Jalka vaan kiinni. Työnnä sit kaverin selälleen. Aleksi, pääs työnnä sit. Oho, näriseepäs käsi. Niksas. Niin, tässä tuu polttaa enemmän. Aleksi, paina se jalka lattia heti, jos jää tolleen. Viis nolla, Aleksi! Mitä Simo? Hävisitte Simo toisen? Millä? Mä jotenkin teet se pyykkästä pompura jotenkin, se tuli suoraan selän puolelle. Ja suoraan ääräs. Suoraan ääräs. No, se oli sellaista. Oli siis äärettömän. Päälle vaan, Aleksi! Meillä on pifti, pifti. Varo Aleksille päätä! Hyvä lehtäkin vaan! Pää pois! Onks te vielä 50-50? On. Hyvä! Janne lantio alas! Janne oma lantio alas! Toi onkin ensimmäinen, tuolta tulee kiljettiin. Hyvä, kierrä! Kukas vasemmalla siellä? Uudestaan! Hyvä! Aleksi, varo pää! Pidä vaan, Aleksi, underhookit! Johat 5-2. 2 minuuttia Aleksi jäljellä, 2 minuuttia. Hyvä, nätti, nätti. No niin, Aleksi, jalka kiinni. Työnnä selälle, no niin. Nyt varovasti, ettei pää jää kiljotiiniin. Puolitoista minuuttia jäljellä. Hyvä! Kurista Steve! Kurista, kurista! Ota tiukka ote, tiukka! Kurista, kurista Aleksi! Pidä tiukkana! Pidä tiukkaa vaan!
Pidä siinä. Pidät vaan. Heti kun saat sopivan, niin pidät siinä. Just siihen. Hyvä. Hyvä, Aleksi. Tuli kuristus. Jätkö tonne. Kuntoon kuristuksella Aleksi Lippanen. Tämä on tosi hyvin.